tämä seuraava lahja, mitä käydään katsomaan. Viimeksi me käytiin profetian lahjaa lävitse ja nyt katsomme täältä Jumalan sanasta ensimmäinen korinttalaiskirje ja 12. luku. Ja siellä sanotaan näin, että jakeesta 7, että hän antaa hengen ilmetä itse kussakin yhteiseksi hyödyksi. Niinpä toinen saa hengen kautta viisauden sanat, toinen saman hengen vaikutuksesta tiedon sanat, toinen saa uskon samassa hengessä, toinen taas parantamisen armolahjat samassa hengessä. Toinen saa lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahjan, toinen henkien erottamisen lahjan, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä. Kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, joka jakaa kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Eli tänään katsotaan tätä henkien erottamisen armolahjaa. Ja tässä King James-käännöksessä tämä henkien erottamisen lahja voidaan myöskin kääntää, että eroittaa, hahmoittaa, havaita, huomata, nähdä, tajuta. Se vähän tuo sellaista erilaista vivahdetta. Eroittaa, hahmottaa, havaita, huomata, nähdä, tajuta. Tämä henkien erottamisen lahja. No sitten on hyvä käsitellä, että mitä tämä lahja ei ole. Mitä tämä lahja ei ole? Se ei ole henkilöiden arvostelua, vaan henkien arvostelua. Ja on hyvä huomata, jos me tykätään jostakin puhujasta, se on ok, mutta jos ei tykätä persoonasta, niin se ei ole ok. Näinhän ei saisi olla. Vaan tärkeintä on se, että sanoma on selkeä ja sanoma on Jumalalta tullut sanoma. Ja se tulee vähän eri astioiden kautta ja jotkut tykkää vähän erilaisista persoonallisuuksista, mutta sekin on vähän sellaista alihengellisyyttä, sanotaanko näin, että ei meidän pitäisi niin kuin katsella ihmisiä, vaan katsella sitä Jumalan sanaa, mitä ne ihmiset tuo esille. Mutta näin meillä jokaisella on omia alueita sitten, missä pitää päästä eteenpäin, mutta tärkeintä on se sanoma, mitä tämä persona julistaa, että onko se ok. Ja se on tosi tärkeää, että tämä ei ole mitään henkilöiden arvostelua, tämä henkien erottamisen armolahja. No sitten, mitä se ei ole? No, meillä kaikilla on järki, mutta se ei ole henkien erottamisen armolahja. Jumala on antanut meille kaikille järjen. Ja on tosi hyvä ymmärtää, että järjen käyttö on sallittua ihan seurakuntatasolla ihan oikeasti. Että on tosi tärkeää käyttää ihan meidän järkeämme, mitä Jumala on meille antanut. Ja esimerkiksi jos me nähdään, että seurakunnan lattialla joku pyörii ja pitää jotain koiraääniä ja haukkuu ja on joku sika röhki jossain, esimerkiksi kun tämä torontolaisuus tuli, niin kyllähän me nyt jokainen ymmärretään, että eihän se ole tervettä eikä se ole niin kuin Raamatun mukaista, niin silloin me ymmärretään, että me voidaan tällainen laittaa silloin omaan arvonsa ja ymmärtää, että tämä ei ole Jumalan tahto. No sitten tämä on tosi tärkeä pointti myöskin tämä, että ensimmäinen korinttolaiskirje ja 2 ja 15 sanoo tällaiset sanat, että 2 ja 15 sanotaan näin, että hengellinen ihminen sitä vastoin tutkii kaiken. Eli on tosi tärkeää, että me tutkimme sitä, mitä täältäkin opetetaan. Aina kun minä opetan, kuka tahansa täältä opettaa, niin meidän pitää olla hereillä. Me ei voida kaikkea niellä niin kuin tosta noin vaan, vaan meidän pitää olla niin kuin aktiivisia tässä. Että onko tämä nyt Jumalan sanan mukaista? Onko tämä raamatullista? Ja se on tosi tärkeää ja siihen tarvitaan meistä jokaista. Ja se on tosi tärkeää ymmärtää, että me tutkimme, hengellinen ihminen tutkiskelee kaiken Jumalan sanan kautta, hedelmän kautta ja näin poispäin. Mutta tämäkään ei ole vielä henkien erottamisen armolahja. Hengellisen ihmisen tulee tutkiskella kaikki, mutta se ei ole vielä se, niin kuin se armolahja, henkien erottamisen armolahja. No sitten hebrealaiskirjeessä sanotaan vielä tällainen kohta, hebrealaiskirje 5 ja 14. Täällä sanotaan näin, että vahva ruoka taas on täysi-ikäisille,
niille, joiden aistit ovat tottumuksesta harjaantuneet erottamaan hyvän ja pahan. Eli aistit, kun me ollaan kasvettu hengellisesti, niin meidän aistimme, hengelliset aistit, tottuu jo erottamaan hyvän pahasta, mutta tämäkään ei ole henkien erottamisen armolahja. Vaan se on armolahja, mitä nyt katsotaan ihan erikseen. Henkien erottamisen armolahja on Jumalan antama yliluonnollinen armolahja. Jumalan henki puhuu ihmiselle, että kaikki ei ole ok. Ja se paljastaa, onko kysymys riivaaja hengestä. Henkien erottamisen armolahja on Pyhän Hengen antama erityinen kyky nähdä enemmän kuin tavallinen ihminen näkee. Henget ilmaisevat itsensä. Se on lahja, jonka avulla nähdään, minkä hengen vaikutuksesta ihminen toimii. Ja tämmöinen Harold Horton on sanonut näin, että henkien erottamisen armolahja on yliluonnollinen kyky ymmärtää henkien salaista maailmaa. Tämä lahja paljastaa hänen mukaansa, millainen henki on vaikuttamassa henkilössä, joka tuo julki yliluonnollista tietoa tai voimaa. Lahjan toiminnan avulla voimme tietää yliluonnollisen ilmiön todellisen alkuperän ja luonteen, sen onko se lähtöisin Jumalasta vai saatanasta. Lahjan omaava henkilö kykenee näkemään petoksen läpi, ennen kuin tuo petos on käynyt muille selväksi. Ja tämä on lahja arvostella yliluonnollisia asioita. No sitten meidät on kutsuttu koettelemaan kaikki, niin kuin oikealla tavalla meidän täytyy koetella kaikki, mitä saarnapöntöstä tulee, mitä yleensäkin opetetaan Jumalan sanasta ja missä ollaan Jumalan sanan äärellä, niin meidän tulee koetella kaikki. Ja mun mielestä meidän tulee koetella 4 aluetta, miten meidän tulee koetella kaikki ja miten me voimme koetella asioita. Ensimmäinen asia on hedelmä. Eli Matteuksen evankeliumi 7. luku ja jae 15. Siellä puhutaan tästä alueesta. Täällä sanotaan jakeessa 15 näin, että varokaa vääriä profeettoja. He tulevat luoksenne lampaiden vaatteissa, mutta sisältä he ovat raatelevia susia. Hedelmistä te heidät tunnette. Eihän orjan tappuroista koota viinirypäleitä eikä ohdakkeista viikunoita. Jokainen hyvä puu tekee hyviä hedelmiä, mutta huono puu tekee huonoja hedelmiä. Ei hyvä puu voi tehdä huonoja hedelmiä, eikä huono puu hyviä hedelmiä. Jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, hakataan pois ja heitetään tuleen. Hedelmistä te siis tunnette heidät. Ei jokainen, joka sanoo minulle Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Monet sanovat minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimessäsi profetoineet, sinun nimessäsi ajanut ulos riivaajia ja sinun nimessäsi tehneet paljon voimatekoja. Silloin minä vastaan heille, minä en ole koskaan tuntenut teitä, menkää pois minun luotani te laittomuuden tekijät. Eli karismaattisuus ja ihme ei ole vielä merkki oikeasta, siksi meidän pitää oikealla tavalla tutkia sitä hedelmää ja monesti sen hedelmän näkee sitten vasta vähän myöhemmin. Ja se on niin kuin hyvä koetella kaikki myöskin tämän hedelmän alueelta. No sitten tämä toinen alue, millä me voidaan koetella asioita, on oppi. Ja se löytyy täältä 5. Mooseksen kirjasta, tähän semmoinen esimerkki luvusta 13 ja jakeesta 2. Täällä sanotaan näin. Jos keskuudessanne nousee profeetta tai unennäkijä, joka lupaa teille tunnusteon tai ihmeen. Ja jos tuo tunnusteko tai ihme tapahtuu, ja hän sanoo teille vielä, lähtekäämme seuraamaan ja palvelemaan muita jumalia, joita te ette tunne, niin älkää kuunnelko sen profeetan puhetta tai sitä unennäkijää. Herra teidän jumalanne näet koettelee teitä saadakseen tietää, rakastatteko te Herraa,
teidän Jumalanne koko sydämestänne ja koko sielustanne. Seuratkaa Herraa teidän Jumalanne, pelätkää häntä ja noudattakaa hänen käskyjään. Olkaa kuuliaisia hänelle, palvelkaa häntä ja riippukaa hänessä kiinni. Tässä me nähdään, että tämä oppi on todella tärkeä niin kuin Jumalan sanasta. Että me löydämme Jumalan sanasta sen raittiin terveen opetuksen ja opin. Ja tässäkin, jos tapahtui tunnusteko ja ihme, niin sitten tässä sanottiin, että lähtekäämme seuraamaan ja palvelemaan muita jumalia, joita te ette tunne. Niin Herra vaan koettelee, olemmeko me uskollisia Jumalan sanan totuudelle. Siksi on todella tärkeää olla loppuun asti kuulijainen Jumalan sanan koko totuudelle ja tutkia myöskin opetusta ja koetella kaikkia, tutkia sitä oppia, mitä myöskin julistetaan. Ja tässäkin tapahtui tunnustekoja ja ihmeitä, mutta se ei ollut Raamatun mukainen oppi. Se oli ristiriidassa sanan kanssa. Ja siksi on tosi tärkeää oppia tuntemaan Jumalan sana. Oppia lukemaan sitä joka päivä ja etsimään Jumalan sanasta, Jumalan johdatusta ja tahtoa ja tutustua enemmän ja enemmän Jumalan sanaan, niin se opettaa meitä ja antaa meille ymmärryksen myöskin, että onko tämä nyt Jumalasta. No sitten tämä on tosi tärkeä tämä suhde Jeesukseen ja me löydetään täältä Johanneksen ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä. Ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä ja neljännestä luvusta. Täällä sanotaan ensimmäisestä jakeesta alkaen näin, että rakkaani, älkää uskoko jokaista henkeä, vaan koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta. Sillä monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Tästä te tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristukseksi, lihaan tulleeksi, on Jumalasta. Yksikään henki, joka ei tunnusta Jeesusta, ei ole Jumalasta. Sellainen on Antikristuksen henki, jonka te olette kuulleet olevan tulossa ja joka nyt on jo maailmassa. Lapset, te olette Jumalasta ja te olette voittaneet nuo väärät profeetat, sillä hän, joka on teissä, on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Eli tässäkin tulee just se oikein, että meillä on suhde Jeesuksen kanssa kunnossa ja me nähdään se, että me uskomme siihen, että Jeesus on Jumalasta ja Jeesus on todellakin Jumalan poika, Jeesus on Jumala ja tämä on todella tärkeä ymmärtää ja pitää tämän loppuun asti, että Jeesus on Jumala ja Jeesus on ainoa tie taivaaseen, niin kuin Raamattu opettaa. No sitten mä oon huomannut sen, että Jumala on antanut meille pyhän henkensä, kun me ollaan tultu uskoon. Ja mulla oli semmoinen tilanne omassa elämässä, mä olin tullut vähän aikaa sitten uskoon mä olin eräässä tilaisuudessa, tämmöisessä tilaisuudessa, jossa sitten oli semmoisia outoja ilmiöitä. Ja mä tulin hirveän levottomaksi. Ja mä jopa ahdistuin ihan niin kuin todella voimakkaasti. Ja sitten mä soitin meidän pastorille, silloiselle pastorille, ja kerroin tämän tilanteen ja sanoin mitä siellä tapahtui siellä tilaisuudessa. Ja se oli tämmöinen äärikarismaattinen tilanne siellä ja se sai mut levottomaksi ja ahdistuneeksi. Ja sitten tämä meidän pastori sanoi mulle tosi kivasti, että Markus, että se mitä sä oot aistinut, niin on Jumalan maailmoista tullut semmoinen varoitus, että älä enää mene semmoiseen tilanteeseen ja älä enää mene semmoiseen tilaisuuteen. Ja se oli semmoinen niin kuin rohkaisu siitä, että mä olin nuori uskovani, silti pyhä henki, joka minussa on, niin se varoitti ja toi semmoisen levottomuuden, niin myöskin tämmöinen hengen todistus on todella tärkeää. Ja meidän täytyy myöskin kuunnella Jumalan henkeä, mikä meissä on, ja siksi monesti Jumala myöskin antaa sellaisen levottoman tai rauhattoman olon, että hei, tässä ei ole kaikki nyt ihan ok. Ja siksi on hyvä myöskin tunnustaa ja tunnistaa tämmöinen asia. No, Jumalan sanan opetus ja profetiat tulee aina koetella. Onko ne Herrasta, sieluvihollisesta tai sielusta? Ja sanoman kolme eri lähdettä me löydetään täältä Jeremian kirjasta. Jeremian kirjassa on mielenkiintoista.
miten täällä sanotaan näin. Ensimmäinen luku ja jae 9. Tässä puhutaan nyt siitä, että sitten Herra ojensi kätensä ja kosketti minun suutani ja sanoi minulle, minä panen sanani sinun suusi. Eli tässä me nähdään, että Jumalan sanan ja sana tuli Herran kautta tälle palvelijalle, Jeremialle. Eli me nähdään, että tämä oli Herralta tullut Jumalan sana hänen suuhunsa ja hän sai julistaa Herran antamaa sanaa. No sitten me nähdään täällä toisessa luvussa ja jae 8 näin, että tässä oli sitten tämmöinen, tuli tämä sana papin kautta, joka oli Baalista, eli saatanasta. Papit eivät kysyneet, missä Herra on. Lain käyttäjät eivät tunteneet minua, paimenet luopuivat minusta, profeetat ennustivat Baalin nimissä ja seurasivat niitä, joissa ei ole apua, joista ei ole apua. Eli tässä me nähdään, että profeetat ennustivat Baalin nimessä, eli he ei ollut silloin niin kuin Jumalan toiminnassa mukana, vaan he oli sielun vihollisen toiminnassa mukana. Ja se oli niin kuin tällainen tapahtuma, että ensin oli tämä Jumalan sanan totuus, ja sitten oli tämmöinen Baalista tullut totuus, mutta sitten oli myöskin tämmöinen Jeremia 23 ja 16 sanoo näin, että tähän sanotaan näin 23 ja 16. Näin sanoo Herra Sebaot, älkää kuunnelko, mitä puhuvat nuo profeetat, jotka profetoivat teille ja täyttävät teidät turhilla toiveilla. Oman sydämensä näkyjä he puhuvat, eivätkä he profetoi Herran käskystä. Eli tässä oli sitten oman sydämen näkyjä, sielullinen ja lihallinen tämmöinen sana, mikä tuli tämän palvelijan kautta. Eli nämä on ne alueet, eli Herran kautta tullut Jumalan sana opetus, sitten voi tulla sielun vihollisen kautta, ja sitten voi tulla ihan tämmöinen sielullinen, lihallinen ja oman sydämen näyt myöskin. No, tämä henkien erottamisen armolahjan tarkoitus on Kristuksen ruumiin, eli seurakunnan suojeleminen. Ja se on todella tärkeä tämä lahja lopun aikana erityisesti. Ja erityisen tärkeää on paimenille, jotka laumaa johtavat ja niillä on Laumassa on paimen sauva ja sitten on petonuija, millä heitetään petoja, että lähde vetää täältä. Tämä on Herralle pyhitetty joukko ja sulle ei mitään asiaa tulla tänne. Petonuijalla heitetään, että pedot lähtee pois ja siksi on tosi tärkeää, että seurakunnassa ja paimenilla tämä lahja toimisi. Ja se on, tarkoitus on suojella seurakuntaa ja ihmistä. No sitten vielä tähän apostolien teoista tällainen tilanne. Me nähdään, että apostolien teot 16 ja 16. Täällä kerrotaan tällainen tilanne Paavalin elämästä. Mennessämme jälleen rukouspaikkaan tapahtui, että meitä vastaan tuli orjatyttö, jossa oli tietäjä henki, ja joka ennustamisellaan hankki isännilleen runsaasti tuloja. Hän seurasi Paavalia meitä muita ja huusi, nämä miehet ovat korkeimman Jumalan palvelijoita, jotka julistavat teille pelastuksen tien. Tätä hän teki monta päivää. Siitä kiusaantuneena Paavali kääntyi ja sanoi hengelle, Jeesuksen Kristuksen nimissä minä käsken sinua, nimessä minä käsken sinua lähteä hänestä, ja se lähti samalla hetkellä. Eli me nähtiin tämmöinen tilanne, monta päivää tämä nainen, orjatyttö julisti tätä, että nämä miehet ovat korkeimman Jumalan palvelijoita, jotka julistavat teille pelastuksen tien. Ihan oikein hän julisti, eikö niin? Hän toi tätä asiaa esille ihan oikealla tavalla, siis että nämä miehet todella oli korkeimman Jumalan palvelijoita ja julistavat teille pelastuksen tien, mutta tämä häiritsi jollain tavalla Paavalia. Paavali hengessä aisti, että tässä ei ole kaikki ok. Ja sitten hän ymmärsi, Jumala avasi hänen ymmärryksensä ymmärtämään, että tässä on tämmöinen pneumapythonos, eli tietäjä henki taustalla. Ja mitä hän teki? Hän teki sen niin, että hän ajoi tämän riivaaja hengen tästä tytöstä pois. Ja tapahtui niin, että se lähti samalla hetkellä. Paavali käytti Jumalan antamaa arvovaltaa ja auktoriteettia, mikä hänelle oli annettu tähän tehtävään varten. Ja siitä ei seurannut
mitään sellaista gloriaa, vaan siitä seurasi todella suuret haasteet. Tämä orjatyttö pääsi vapaaksi, mutta sitten muut ihmiset alkoivat vastustamaan tätä asiaa. No, sitten vielä tähän loppuun haluan sanoa jotain tästä, että on paljon tehty vääriä niin kuin asioita hengellisessä kentässä, ja siksi sanon tämän hyvin arasti, että on tosi tärkeää ymmärtää, että kaikki sairaudet eivät ole perkeleestä, esimerkiksi psyykkiset sairaudet, ja tarvitaan paljon viisautta, eikä me silloin ajeta ihmisestä riivaaja ulos, jos ihminen on sairas esimerkiksi psyykkeen alueelta, ja tällä alueella on tehty paljon, todella paljon niin kuin ylilyöntejä, ja se on tosi, tosi vakavaa. Ja sitten siksi pitää niin kuin tietää tämän lahjan avulla, että mistä lähtee sitä sairaus, onko se psyykkinen, fyysinen vai riivaaja vaikuttama. Ja siksi meidän pitää olla niin kuin oikeasti kartalla ja hereillä, että me ei mennä ajelemaan jotain sairauden henkeä ulos, jos näin ei ihmisessä ole sellaista. Eikö niin? Se on todella tärkeää ymmärtää. Ja sitten tämä on myöskin valitettava asia, että jossain piirissä harrastetaan henkien ajamista jokaisen vaikeuden, sairauden, luonteen heikkouden, kiusauksen tai addiktion vuoksi. Ja tämäkään ei ole mikään henkien erottamisen niin kuin lahjan oikeanlaista käyttöä. No sitten vielä tähän loppuun sanon sen, että voiko uskovassa olla riivaaja henkiä? Ei voi olla. Jos ihminen on tehnyt oikeasti parannuksen synneistänsä, kääntynyt Jumalan puoleen, hyljännyt synnit ja on vastaanottanut Jumalalta Jeesuksessa Kristuksessa armon, niin hän on pelastettu ihminen, hän on uudesti syntynyt ihminen ja riivaaja henget tulevat kärsimättömiksi ja pelkäävät ja vaivautuneet uudesti syntyneen henkilön läheisyydessä. Kuinka sitten tällainen henki voisi asua uudesti syntyneen uskovan sisällä, eikö niin? Ja Raamattu vakuuttaa, että Kristuksella ja Beliarilla, eli sieluvihollisella saatanalla, ei ole mitään tekemistä toistensa kanssa. Ei mitään tekemistä. Ja sanan mukaan siellä, missä on Herran henki, siellä on vapaus. Tämäkin on hyvä huomio. Ja riivaajan henkien vaikutuksessa ja riivattuna oleva henkilö kokee jatkuvasti pelkoa henkien vuoksi. Uskovassa, uudesti syntyneessä, parannuksen tehneessä uskovassa ei voi noita henkiä olla, sillä Raamattu vakuuttaa, että täydellinen rakkaus, eli Jumala, karkoittaa pois kaiken pelon. Ja sitten on hyvä huomioida se, että olemme Jumalan lapsia, emme sieluvihollisen lapsia. Ja siksi me voidaan levätä Jumalan sanan totuudessa ja olla iloisia siitä, että kun me ollaan uudesti synnytty ja haluttu tehdä täyttä totta Jumala edessä, niin meissä ei mitään örkkejä ole, vaan Jeesus on meissä ja silloin örkit lähtee Jeesuksen nimessä. Kiitos Jumalalle siitä. Ja siksi tämä on hyvä huomioida myöskin. Mutta me tarvitaan tätäkin lahjaa kipeästi seurakunnan keskellä, että semmoiset väärät alueet tulisi paljastetuksi ja saataisiin olla täällä niin kuin Jumalan semmoisessa turvallisessa keskellä. Ja mä uskon, että täällä veljet, ketkä johtaa laumaa, niin he on valveutuneet ja tietää, mitä tekee ja millä tavalla pitää käyttää paimensauvaa ja millä tavalla sitten betonuijaa. Lauma saa olla rauhassa ja toimia iloisesti ilossa. Aamen. Aamen.